Pahin asia, mitä on tehnyt elämässäni. Niin mikä en oo kertonut vanhemmilleni, se ois varmaan niin. Panu mun serkkua, itsekään kenenkään. Juhlaa vietettiin, meno täysin villiin. Kaikki tasi uivuut vain siellä rytmissä. Panu mun serkkua, siinä sitä meininkiä. Ei voi kuolla tälle hullulle elämälle. Gang, meno kiityy vaan. Pahin asia, jota ei voi unohtaa. Tässä sängyssä tahtiin painataan. Panu mun serkkua niin. Se kaatuu nuripura. Rakkauden kaalemaa, missä tänään hakataan, piuaan vitusti turpaan. Nyt sitä saa, helvetisti leffaklippejä. Tänään hakataan, kuinka ihanaa on ounaa, kun vivut vaan maldaa. Tänään hakataan, tatti ja saunan takana. Yksin seisoin viimeinen jäljellä, vastustajat ympärillä pelkojäisellä. Mut rohkeus syttyi, liekki kirkas taistelu, yksin valo pimeässä. Adrenaliini sykkii, sydän hakkaa. Voiton hetki lähellä, taistelu jatkuu. Valon heitto sokaisee, vastustajat hämmentyy. Yksi vastaan 5, tahto tiukka, CS mestaruus kohta käteen tarttuu. Ammuin ja väistin, liike sulla vaan. Pää osuva osuu, vastustaja kaatuu. Selkeäni keski, yhminen kova. Voiton hetkellä ilo puhkeaa. Sydän riemusta soi. Uitan murtua, CS käynnissä. Tiimi huutaa, kauppa ois se jäädy. Mut mä pysyn lujana, en myy tappojaa enää. Yksin selviän, vastustajat menkö tien päälle. Paine kasvaa, mut en kauppakaan tee. Kun vastassa joukko niin monta niin retee. Ei ole sanoja, ei kauppoja nää. Omilla voimin voittoon mä teen tietää. Vaikka huutaa kaverit, älä jää nyt kiinni. Mä tiedän, että voitto se on meidän tiimi. Mut omilla ehdoilla eteenpäin mä liikun, tappoja omia. Enkä niitä kauppaakaan siirrä. Kun lopulta voitto saavutetaan, en kaupalla sitä hankkinut, sen vain haastamalla saa. Kun ruudulle kirjataan voiton hetki, tiedän, että omalla pelillä voitto on ainoa retki. Yksin istun huoneessani hiljaisessa.
Mietin sitä, kuinka omien tiimi hajos yllättäen. Ei yhteispeliä, vain sekasortoa näen. Jokainen yksin omiin virheisiin jääden. Kuolee pukko kädessä, valo kädessä, molli kädessä. Tiimin tuen jäädessä. Jokainen yksin omiin taisteluihinsa kaatuu. Ei tue toisiaan, vaikka voittoon ois mahkuu. Ei vaihda aseita, ei kuuntele kutsua, tiimi hajoaa. Kuolee pukko kädessä, valo kädessä, molli kädessä. Tiimin tuen jäädessä. Ei ammu antaa vivuille ilmaisia. Jokainen virhe, tiimin unelmat murskaa. Kaihoisa katse muistot menneistä peleistä, missä tiimi yhtenäisenä voittoon vie. Mut nyt yksin itken kadotettuja voittoja, kun tiimi hajos yllättäen. Ei yhteispeliä, vain sekasortoa näen. Jokainen yksin omiin virheisiin jääden. Kuolee edessä. Jokainen yksin omiin taisteluihinsa kaatuu. Ei tue toisiaan, vaikka voittoon olis mahkuu. Ei voittoon olis mahkuu. Ei vaihda aseita, ei kuuntele kutsua, tiimi hajoaa. Ei kaveri, tutko in-house puuttuisi yksin. Pelaajat valmiina epästeluun. Paitsi että odotellaan tunneksia, äijät siirtyy perusuutis. No niin, tervetuloa taas kerran Paprika-lähetyksen pariin. 7. divisioona tänään. Bobbers Next Door vastaan Higi. Täällä on kartatkin jo valittu. Ne on Inferno ja Juna. Joku pätkä. Bobersin pikki on siis tuo... Inferno. Eikö näin? Kyllä. Tässä tilastoja katsellaan, niin Bobbers on 2 kertaa täällä Pappalikassa Infernos käynyt. Toinen voitettu, toinen hävitty. Higi käynyt sitten 15 kertaa, niistä noin puolet, 7 voittanut. Tasasta. Juna on molemmat on pelannut 2 kertaa ja voittanut 1, että nyt kai ratkaistaan se kuninkuus, kumpi siellä junassa on. Tervetuloa tosiaan lähetyksen pariin niin Bobbersin kuin Higin fanit ja vihaajat. Tuolla on ennuste käynnissä. Voi karvapisteet sinne sijoitella, jos haluaa tällaisen vakavaluonteisen vedonlyöntiin osallistua. Palkintona vakava naamoja. Mitä niillä tekee? Se on vielä mysteeri. Let's go Boopers. Onko täällä yhtään Higin faneja? Jos kanavapisteitä siis puuttuu, niin esimerkiksi seuraamalla tai chattailemalla niitä saa. Kyllä. Eli kannattaa ihan matalalla kynnyksellä sanoa hei. Ja sieltä Seurma on ja Masatis. Tervetuloa vaan striimiin.
Mitäs Higi, onko Inferno? No ainakin paljon sitä on pelattu, että kai se aika kotoisa kartta pitäisi olla kavereille. Aatso jää yli. Siinä on kyse käsittääkseni tuosta Higin kapteenista. Tosiaan on täällä korkeissa sarjoissa Divari 7. Level 10 määrä kasvaa. Antsa antaa kyllä selkään tänään. Eiku Aatsori. Pidetään silmällä. Jaha, siellä on terroristeilla vielä modeleita. Oho! Ipekin ollaan saatu. Harvinaista. Joo, agentit tulilla. Agentit on tulilla. Kuhan nyt vai sattuisi mitään. Kuhan nyt ei vaan sattuisi mitään. Ehkä 7 Divarissa on tällainen herrasmies-sopimus, että agenteilla saa pelata. Se olisi kyllä kova. Siinä vaan antaa turhaa infoa sitten, kun sä... Joo, se on kyllä totta. Mitä vihollisen enemmän varpaillaan, kun kaikki näyttää samalta, niin ei tiedä, onko se just toi, kenen on osuttu. Kyllä. Siinä oikeasti etuet voi laskea, että jos siellä on yksi tietyn skininen, niin... Kiitos Masatis seuraamisesta. Tere tulemasta. Seurmalle myöskin. Meillä on muutama joukko, joiden pelejä siis ollaan parhaimmin mukana ne kästäyty Pappaliigassa, ja yksi niistä on juurikin Bobbers Next Door. Kyllä. Et täytyy se puolueellisuus tässä nyt mainita, mutta yleensä ollaan annettu pyyhkeitä heti kun lainausmerkeissä vihollinen pelaa paremmin. Ja meitä kyllä hirveästi puolueellisuutta syytetty. Paitsi viime lähetyksessä syytettiin siitä, että me haukuttiin... Niin, kysyttiin, että missä se puolueellisuus on? niin. Katsotaan sitä vähän tilastoa, mitä 7 Divarin piste. Siellä Higi siellä 9 ja Bobber siellä 5. Tämän hetken virallisissa Paprika-tilastoissa. Kuitenkin 7 Divari alkanut sen verran myöhään, että siellä vielä sarja on jäljellä, mutta pikkuhiljaa nämä pisteet alkaa siinä mielessä kuumottaa. Aika pieni ero itse asiassa. Higillä on 8 pistettä ja Bobbersilla 9. Kuten on myös 5 muulla joukkueilla 9 pistettä. Vasta tasainen Divari. Sos ja vanha kunnon Love Kanal siellä ykkösenä, Sos ja Love Kanal kakkosena. Kanunan pallot vielä siellä 10 pisteissä. Jokainen peli tosi tärkeä. No siis oikeesti. Tässä monta kierrosta teillä on vielä. Niin. Kaikki taitaa olla vielä niinku mahdollisuudessa tippua. Sossista en ole ihan varma, mutta... Eikö se en muista. Ei mekään. Niin. Mutta eikö se yleensä ole, että tiettyyn pisteeseen asti se vielä menee aika tiukasti toi divisioon? No kai se riippuu. Turha ehkä lähteä spekuloimaan niin. Kyllä ne sitten selvii. Jännitellään niitä sitten lähempänä välieriä. Joo, Higille ainakin tilastoissa tärkeä voitto, jos ne välierit kiinnostaa. Okei, no Aats täällä ainakin lämmöissä antaa selkää. Näin hyviä mappeja, siis Inferno. No siis, kai se on kartta. Mitäs ikkunassa vois porukka pelaa? Mirage? Nimestä päätellä varmaan joo. Niin se vaan peli alkaa ja siellä on agentit kyllä käytössä. No, tästä tulee se ei ole meidän ongelma. Ei oo. Mutta sanoista tulee. Bobersin karttavalinta.
Juksusta motivoidaan. Mitä striimaajien lempisipsit on? Mä kyllä sanoin, että niinku ruissipsit vie kaiken muun. Mä hirveästi perustelin ruissipsit on perunoista. kyllä niinku aika hipsterin valinta. Kite. Onko tehty bataattisipsejä, koska haluaisin syödä? Kyllä niitä kai on. Mä hirveän harvoin ostan sipsejä, koska ne kaikki on aina jotain megapussi. Niin se, että mä haluan syödä niinku. Ei siis, mä oon vaan oikeesti litraa etikkavihaaja. Kaikki sipsit on mun mielestä liian etikkaisia. Se on kyllä, jätkä muuten niin täydä kusta ja etikkaa, että nyt halua enempää ottaa. En ehkä pärjää. Syö sun ruissipsejä ja kuuntelee 20 kertaa päivässä. Toi on kyllä paha. Lisätkö ruissipseihin voita? No en mä kyllä tiedä, tarviiks ne voita varsinaisesti. Ruissipsit Skagenilla on aika pettämätön kombo. No se olisi kyllä kova. Alusko ne ei ole ihmisiä. Olis kukaan nähnyt näitä livenä? Ei oo. Se on kyllä. Tekoäly tuottaa Aina kun meille meillä on ilmaisia lähetyksissä, niin Twitch-miljoonia täällä. jos vedät ihan natural ruissipsen, nehän tarvii kyllä jotain, mutta ne ruissipsit itsessä on niin rasvasia. Joo. Niin, en mä tiedä siis kyllä niissä. Peliä nyt on päällä, eikö ne kuulu lähetykseen? Kato perkele, no nyt ne kuuluu. Hyvä kun sanoit, juuri ajalla. Pistolirundi. Bobers terropuolen aloitukseen. Ja siellä on vaan 4 pelaajaa. Hetkinen. 4 pelaajaa Alright. pistoolirundilla CT:llä. No Matter liivas vähän liian myöhään. Naapuripoika ottaisi vähän lohdutusdamagea, ettei nätti täppi Aats. Kaverista pisti varoitettiin. rivit tasa. Eli vastaan 4. Torjuusta on kyllä aika kova. Täällä on Tolleen longilla ammuttu valmiina tähän. Hyvin huomioita. Aalet mennään. Longin savu puuttuu, mutta lanttu saadaan maahan. 4 vastaan 4 retake. Kittejä ei taida olla. Olisiko ne ollut just tuolla poistuneella kaverilla? Kyllä 8 huntia taas, kun se taidaa olla. Ja siellä Boinex Door laittaa kampoihin. Terssiä, Sogiaamo poistettu. Joonas 1v2 aika käy vähiin. Pakko löytää. Ensimmäinen. Mutta nyt ei enää Ei aikaa ole enää purkaa. aikaa. Se olisi vaan Dagdolta fragejä. henki pois, jos voi. Ei voi. Ei voi, ei maha. Kellot voitti. Taas. Joo. On tossa lähietäisyydellä aika kovia pyssyä. Siinä olisi toki vähän unlucky, että näköjään Higi, en tiedä mikä siellä oli, Härö, tai yksi kaveri tosiaan servulta puuttu, mutta nyt onneksi kaikki 5 matsissa mukana. Joo, mitä chatista luin, niin ei vissiin mennyt toi agenttiskinin poisto läpi. Ja sitten kuittas, mutta vähän liian myöhässä. Niin jo, ettei päässyt sitten pauseen. Mutta siitä jäi ekorundille 8 hunttia ylimääräistä, että Tää voi olla ratkaiseva. CT-ekonomia korjattu. Rauhallista. Bobers. Tietää, että siellä on varmaan pistooleja vastassa. Ei lähde antaa ilmaisia. Se on kyllä hyvä, että chat on pikaviesti alusta. Terssi. Syö valon, Joonas kuolee ja Terssi saa yhden siitä ennen kuin kaatuu itse. 3 vastaan 4. Ei nyt varmaan hirveitä murheita tässä pitäisi enää Bobersille tulla ja siitä sitten saadaan saitti tyhjäksi. B-pelurit enää jäljellä, mutta äkkiä ollaan
kyljessä kiinni. En tiedä, onko toi mäkkäri. Kai se on toi yksi ase säästöön, mutta lähdetäänkö sitä säästää? Ei varmaan. Ei, kyllä se lähtee kuitenkin. Silloin olisi kyllä hyvä ottaa tällä ekokiesillä niin 1 tai 2 fragia, niin joo, pari exittiä. Kuitenkin se. Mikä olisi exit fragille hyvä suomennus? Poistotappo. Poistomurha. Onko fragille jotain niin tyylikästä se nimeä suomen kielessä? Kai näitä nyt on nyt kyllä pääly ihan tyhjää, mutta... Ulostulo eliminointi. That's a mouthful. Toi kyllä rullaa hyvin tossa kielen päällä. Joo, sieltä pari ulostuloa voi ottaa vielä. Lyhennettynä UE kavereiden kesken. Nyt Higi pääsee ekaan aserundiin. 2 vamasta, 1 ämpäri, 2 M4. Bobbers pelaa vähän bonusostoa, siellä ilmeisesti vesiputous on homman nimi. Rullis etunenäs terssi. Ottaa vastaan. Valo vähän myöhässä. Sitä ei sammuteta. Hyvä damageen teki se mölötö. Mut nyt ei tarras no materialla. Joo, ei. Vihdoin viimein lopulta. Tsikkar 5 HPT ja yksin. Löytää Enää ekan. 3 vastaan. Lanttu olisi tärkeä kans. 1v1 kun tarjoillaan, niin saattaa jopa vielä onnistaa. Se pommi menee kiinni. Ja siitä Nomatar hoitaa. Fragit on häkkejä. Se on aika kriittinen toi Bobbersin räjähdysvalo oli sen verran myöhässä, että sieltä kerkasi niinkin 2 kaveria kaatua ennen kuin se valo tuli. Joo, ja eikä ollut sihautusta sitten siihen talon ulostuloon, niin se mölötövi pääsi tekemään aika paljon damaa siinä. Mut Dagda sai kuitenkin lantun siinä lopussa maahan, valko se Tsikkan. Taisi olla Tsikkan, 5 HP:lla, iso muuvi. Se nyt antaa vielä 1 oston tosta Bobbersille. Joo, oli saattanut olla köyhää sitten ton bonusostonkin jälkeen vielä. Dagda toki pelaa pelkkaa tekkiä, mutta se on kyllä ihan rahansa arvoinen ase. Ihan iso muuvikin on se, että Tsikkanille se 2,5 tonnia sinne taskuun. Jos seuraava rundi on neko, niin tulee se bossi sitten. Hyvä valo. Dagda ei heti huomannut sitä boostikaveriin. Joonas pakotetaan alas. Ottaa puolet HP:stä kanssa. Pitäis toi Joonaksen nimi lausuu sitä aina Joonas hihi? Joo. Okei. Mennään täällä. Dagda veittas. Hyvä tupla levitys. Veittä saat se aatsi siihen levitykseen. Kyllä. Se oli vielä Joonas saitilla ja Saa vielä pois siitä. Ja Terssi pääsee Mambaus pääsee yllättämään Terssi sieltä longilta, kun oli lainappaamassa tavaraa. Neljä vastaan 2 senttiä. Joo. Olisi kuitenkin säästöhommat. Tää on kyllä... Just tämän takia mä rakastan Infernoon. Tää on niinku 1 säästösimulaattori. Se on kyllä ainoa säästösimulaattoreista kanssa, kun ainakin mitä jos Omikomse kuuntelee, niin se on aina sitä blastaamista, että jos vaan toinen saitti hoitaisi hommansa, niin ei tarvitse säästää. Sitten kans käännöt on joko liian hitaita tai liian nopeita. Joo. Mitä te nyt vielä tuutte? Ei täällä ole ketään, mehän sanottiin. Ja miksi te ette oo täällä jo? Täällähän on jo... sieltä vielä No Matter löytyy siinä saarnapenkin päältä istumasta.
Joo, meidän Vaikka pääsee muilla ainakaan striimi mitään. tuntuu, että ääni laahaa. En usko, Kyllä että sanoo on niet. täällä päässä. Kannattaa refresh aika usein auttaa, kun Twitch temppuille. Pään sisäinen viive. Oot sä humalassa? Silloin dropattiin savu B:lle. Säästökiesiä se on. No material Zeus. Kyllä. Aatsisin beittinä ja sit käydään hakee yksi. Okei, Ei Aatsi tarvi jos mottakin beittaa. omansa. Vähän overheating siitä. Painelee siihen rulliksen tähtäimeen. Oh no. No ei ole kyllä varmaan valmiita tähän no materin nyyppäkulmaan. Tiedät feedcamit siitä. Minuutti kellossa Bobers ei ole vielä oikein tehnyt valintaa, että mihin mennään. Nyt se taitaa Aaks muodostua. Nyt siellä tuleekin shortista vastaan. Joonas laittaa Tulee ensimmäisen. muutakin. Oh no, ja nyt siellä kävelään pisloihin. 2 vastaan 2. Rullikselta sekopäinen hyppy, mutta voittaa kuitenkin taistelun. Sogiamo, joka on jätetty M4 ja Kittiä ja Liivien kanssa yksin B-saitille. Helppo 1v2 retake. Tää voi kyllä oikeasti yllättää, jos Bobers olettaa, että sieltä tulee joku Siellä liivitön olisi vaan mies. pisla, että niin. Harmillisesti ei päätynyt pittiin asti tuo Molotov. Joo, kello kans käy sen verran, että ei tätä enää kyllä. Ei ne nyt saa niin jattua jotenkin. Spämmi osuu, spämmi mutta osuu. eipä ollut tietoa, että hyvin tarras. Antea, mutta ei se voi muuta kuin säästää. Tuo saattoi olla itse asiassa hyvä spämmi. Tuolla pläntillä Niin kuoleeko? Kuolee. Kyllä. Molemmat vielä. Kova. Siellä on kyllä rahaa, mutta näin sitä kulutetaan. Kyllä. Ja AK vielä säästöä seuraavalle kiesille. Ja niitä kiesejä kyllä tarvittaisi. 1-4 siis tilanne Bobersin eduksi. Siinä mennä säästöllä kyllä hiki päästään yllättämään. Joo, se oli hyvä se shorttitaistelu. 2v2. Kolme maukkaa, 1 MP9. 4 terolla on jo Sata kova maalaa tässä sinne mapissa, banaaniin. kyllä. Et on väärässä. Banaani otetaan haltuun, Aatsi siellä etunenässä MP9. Poistaa Tsikkani heti. Pääsee aloittaa 5v4. Ja se on Infissä tärkeetä CT-puolella saada se pelaaja Kyllä. etuote. Niin ja banaani haltuun. Ja pelaaja ylivoima. Voisi sanoa, että tilastollisesti tällä on varmaan aika hyvät mahdollisuudet tällä CT-puolella voittaa tää rundi, mutta katsotaan sitä Etenkin kun naapuripoika. Boy Next Door jää siihen ramppiin. Todennäköisyydet paranee vaan, mutta vielä ei ole mitään kirkossa kuulutettu. Nyt tulee ne tavarat sitten Kyllä. A-saitille. Joonas siihen palaa aivan siellä. valoissa. Ei kuulu varmaan palavansa. Joo, hyvät kamat. Mut Sogiamo ottaa Dagde ja Terssi sitten jatkaa Mambaussin Beke. Huhhuh. Tilastoista Talossa puheen enää. ollen. Talossa enää rullis. 2 fragia, 3 kuolemaa. Pommi. Selässään ja juuri se saitti, missä on enemmän väkeä. Tää pitää kans Ei lähde. ihan tarraa. Ja niin saa Hiki sitten toisen kierroksensa. Joo, se oli hyvän näköinen CT-työstö. Oli kyllä. Oli ihan operaattorimeininki. Se banaani haltuunotto. 2 fragia Kyllä. sieltä. Eikä Vinsa ollut vielä edes kulunut kuin se toinen. Toinen fragi löytyi sieltä rampista. En mä tiedä. 4 terolla on jo kova tässä mapissa kyllä. Ai jaa. Se Ei on ole kyllä. vaikeimpia riiteikattavia karttoja, mutta okei sitten. Se on- No, mutta tää on kanssa teroilla vaikea päästä sisään kuin banaani. En tiedä, onko kukaan huomannut mitään vaikutusta siihen banaanin leventämiseen? Vaikuttiko se mihinkään? Jaha, sieltä tullaan taas kerran Ilman kamaa. ilman kamaa. Joonaksen ja Terssin tähtäimiä. Dagda Tsikkan hengissä. Enää Dagda. Ja Terssi melkein saa.
1 HP. Lanttu menee Rappa. just maahan. 3. kiesi. Niin se kapenee. Niin. Kyllähän niihin mollyihin jäi geppejä. Niin siis banaanissa. Niin. Juu. Mut kyllä se silti tuntuu, että se menee siihen, että CT saa sen haltuun. Voiko olla, että jengi ei ole terropuolella vielä adjustannut siihen, että me ei löydy niitä blindspotteja molotoveista ihan vielä. Ihan lemppari juttuja kanssa tässä pelaa Teroa ja odottaa ensin se 45 sekuntia. Käytetään ne kamat pois, joo, nyt voidaan alkaa pelaa. Siitä puheen ollen. Täällä on tää klassinen ramppijoni kohti banaania. Ja Higi klassisesti ottaa banaani haltuun, kääntää 4. aalle. Pelkkiä pisloja siellä on ja Sogia, mutta täydellinen kässy. naatti. Ja kaikkien keskellä. Äänet ilmeisesti kuultiin sieltä. Aatsi kanssa palaa B-saitin puolustukseen, spämmää sit CT-savusta 1. Pislat eipä... Okei. Sieltä se Sogiammo sitten löytyi. Lanttu menee taas kerran maahan. Aatsi. Ja 4 KH. Huhhuh. Aatsi kyllä kovassa vedossa. Ei Se huijattu ADR siellä. lukuun. Ei. Neljä. Tasoihin mentiin. Mitä se Juksu täältä chatista tekee? Vähän juttelee. Näin vois sanoa. 4-4 tosiaan kaventuu. Pääsee Boberskin ostelemaan viimein. Nyt sitten banaani lähdetään haastaa. Tällä kertaa Higi antaa sen banaanin. Vähän muutosta tuohon CT-peluutukseen. Joonas näki rulliksen, mutta rullis. Pääsee nyt chatissa kyllä edes tehdään. HP:tä jää. Ja hyvin taas levitettiin kimpassa Kyllä. se tersi sinne. Toi on kyllä iso Bobers move. Tuo on harjoiteltu. No niin jätkät, mitenkäs levitetään yhdessä? Haukutaan meitä tiiviin näin. Ei me sellaisia. Aatsi. Vats. Huhhuh. Rulli se mambaus, poistettu, niin kuin myös Boy Next Okei. Door. Ja Dagda, tuleeko ässä? Kyllä! Siinä. Huhhuh. Sikkani vielä veke ja Aatsi saa sitten illan ensimmäisen ässän. Tää onkin näköjään Aats vastaan Bobers Next Door-peli. Siitä kyllä klippiä. Tyylikäs suoritus. Joo, jos saadaan vaivata chattiin, niin klippailkaa ihmeessä Alt X. Se on se pikakomento, millä aukeaa se klippityökalu. Oikeesti. Se on kyllä Joo. kova. Ja 5-4 siitä Higi. Näytti hetken siltä, että rundi hävitään, kunnes Aats aivan omin voimin hoisi saittivoiton, rundivoiton, viimeinen äijä elossa ja tappoi koko joukkue. Joonas shorttiboostista sitten Aatsinkaan. Sieltä koitettiin mennä vaan longilta läpi, vaikka se mölly oli siinä. Ja nyt tulee sitten mambaus. Vähän heiton makua tossa levityksessä, mutta saisi se Aatsin sieltä veke. Rullis ei sitten saa Joonasta enää. No Joonakselle 4K. Multikillien ilta. Kyllä. Ainakin Higille. Joonas ja Aatsi tosiaan servu ykkösiä, herranjumala. Aatsilla 14, Joonaksella 13. Mitä Kiitos toi Higi kyllä. tarkoittaa? Tarkoittaako se jotain? Niin, hyvä kysymys. Mistä Higi on lyhenne? Onko se edes lyhenne? Onko se oikeasti vaan Hiki? Myski? Myski, siinä olisi kyllä kova tiimin nimi.
Eikö me pitänyt viime kaudeksi? Ensi kaudeksi vaihtaa joku nimi. Joo, piti laittaa härmä. Niin härvä, joo. Hikeä ja verta, kyllä. Ai sitä se meinaa. Higi. Hikeä ja gyyneleitä. Hikeä ja giniä. Nice. Vittu ei oo coachaamista, eipä wissi. Speak for yourself! Vittu Hikillä taas kerran valittamista. banaani hallussa, 4v4 käynnissä. Siellä asemoiduttiin boostiin B:llä. Mut se banaani pelottaa kyllä Bobersia. Takama heitellään molemmille saiteille. Vähän Bobers kutitellaan alkaa. sitten tavaraa pois. Joo, aika käy vähin. 30 sekuntia B:llä se näyttää kallistuva. Jotain dataset löytyy, koska Joonas myös hiipimässä B:llä. Varmaan noi poistumisäänet taisi tosta saitilta kuulua vielä se, kun Rullis lähti talosta. Mutta eipä siinä aikaa ollut shiftailla sieltä enää. 15 Kyllä kaikki sekuntia, vaatii. 3 B-pelaajaa. Voi toimia. Joonas levittää ensimmäisenä. 3 vastaan 3. 2 Kyse, vastaan 2 saadaan. 3. Boosti. Boosti elää vielä. Ja tulee savusta. Oi, Oi, plantin oi! pois ja voittaa kiesin tolla, kun No Matter ei tuu sieltä kirkosta veke. Nättiä. Iso Toki mun muuvi, toistava iso pelu. muuvi. Higi on hiittävät kikkejä. Okei. Selkeä. Relax. Nyt on Joona Sihin tiimi. Tämä on kyllä. Hikin muu joukkueelaiset on vaan niinku, vähän niinku katsojan roolissa täällä, kun Joonas ja Aats laittaa Bobersia pataan. Joo, 5 tätä on pakko pelaa. Mutta ottaa Terssikin sieltä nyt Rulliksen Kyllä. bossilla veke. Hyvä kulma siihen kakkosmidiin. Nättiä. Mammaksella vähän epäonninen timing siihen. Ottaa se mölly käteen just kun savu feidaa. Kyllä. Ja näin se kyllä taisi olla oikeassa, että 4 teroilla on hyvä ja siihen se taitaa jäädä. Viimeinen rundi ja Bobersilla nämä 2 elossa. Ja no-scope Terssiltä daktaa. Ja näin. Vielä pitistä löysi No Matter sitten Maukala Boy Next Doorin ja se oli sitten viimeinen erä tätä ensimmäistä puolikasta Infernossa. Aseet pomppii, koska Valve. Se on tuo Joo, autodirektööri, joka tekee tollasta. Me ei ole vielä niin ammattilaisia, että me pystyttäisiin niinku sulavasti puhumaan ja ohjaamaan kameraa samaan aikaan, niin siksi aina välillä luotetaan tuohon autodirektööriin, joka sitten aina toisinaan sekoilee. Jos löytyy joku tyyppi, joka haluaa olla meidän kameramies suurella palkalla, ei mitään, niin ottakaa yhteyttä. Uskomaton tarjous. Voimassa vain tänään. Pistolirundi. Siellä koko hikijoukkue B saitelle menossa banaanissa. Voi olla muuvi. Sieltä meinattiin lähteä kääntämään, mutta Naapurin jostain poika. syystä Ei voita sitä. Joonas voittaa. Mampaus. Saa yhden. Tokiamo Terssi laittaa vastaan ja nyt loppuu kaikilta kudit. Nopea lataustauko ja taistelu jatkuu. Oh! Viimein Sikkan kaatuu ja niin kaatuu myös Rullis ja pistolivoitto. Ja 4 jäi eloa. Joista 3 liivit vielä. Taisi olla Terssi ainoa myöskin, joka menetti niistä liiveistä mitään.
Mitäs Joo, sitten? Boberston. Eko ois, ja Stacki. sen jälkeen pitää alkaa voittaa. Vaan kunnon longi jono. Kasa. Luetaan vähän liikennemerkkejä. Joona siihen. S siitä. Oi voi. Se on nyt 22 Ratatata. tappoa. ADRkin taisi kasvaa vielä vähän suuremmaksi. On Ässien kyllä ilta. Ässien ilta. Miksi on dominanssi? Niin. On muuten Joo. Bobersin pikkaama kartta. Niin muuten on. Tämä on tuntuu olevan teema tässä viime lähetyksissä, että omat karttavalinnat hävitään. Toki aina voi kääntää. Aina voi heittää. Jep, nyt tarvii Bobers sitä tärkeää motivaatiota. Mampauksella kanssa iso pyssy. Tällä tää ratkee. Pesari, jos on 5000 stat tappoa. Mä ajattelin, että se olisi vaan painanut banaanin läpi sillä brrr. Bra, bra. Skip. Joonas 165 ADR lähtee siitä etenen joukkueensa kanssa. Oi voi, Dagda siellä. Dagda saa tapeltua, mutta rullis kaatuu ja se on A-saitti menetetty. Ja se tulee savusta nyt läpi ja mampaus jää. Sinne se pesari Oi. meni. Naapuripoika saa vaihettua, mutta rundi on tainnut jo mennä. Luigi. Tai siis hyvin pelattu. Kuuntele just ne käännön äänet ja sillä hetkellä iskee sit Kyllä. savun läpi. Ei se on kuin 2 vastaan 3. Nyt Boy Next Door sitä tavaraa ottaa taskusta. Paljastaa paikkansa. Sikkan pääsee yllättää. Pääsee Ottaa yllättää 2. toisenkin. Ei Joonas. ole enää 3. Joonas hihi taas. Taas Closeaa kerran. rundi. Kantaa 4 joukkuetta. 11. Nyt on kyllä taas paha paikka Boberissa. Onko tää osto vai kosto-osto vai säästö? Kyllä niitä kiesejä tarttis. Kies ei kyllä tarttis. Mampauksella toinen erikoispyssy siellä kokeilussa. Pesari ei tainnut kerätä ampua kutiikaa, mutta ehkä autojuntta pystyy. Hyvin rauhassa otetaan. Ei sitä banskua vielä. Mut kohta lähtee ne banaaniriiteikkaamat. Mampaus hiipii sinne säkille. Sieltä se Ja tulee. hyvin hiivitty. Ja samaan aikaan talossa Dagda ottaa Aatsin pois. 5 taisi- vastaan 3. Näytti vähän siltä, että ei ollut kypärää kaverilla. Kaatui sen verran äkäisesti siihen. Tärkeä 5v3. Vielä minuuttia aikaa. Kamat toki Bobersilla vähissä. Näin hiljasta kuin on, niin voisi alkaa pikkuhiljaa harkitsemaan sinne B:lle kääntöjä. Niin alkaakin. Mampauksen autojuntta laittaa vähän pelottelua siitä. Ämpäri spämmää CT-savuun, mutta Hiki venasi sitä spämmiä ennen kuin tuli sisään. Jessukin vielä. Joonas siellä etulinjassa lähtee haastamaan, mutta autojuntta voittaa Joonaksen. Pommia ei siihen kanssa, mutta ei, no matter ottaa 2 siitä. Mut Dagda. Dagda. Kässy jättää Tersi 1v2 nyt, kun Dagda kaatuu siihen. Aika on vielä 20 sekuntia. Ottava suoraan kiinni. Mut rullis pääsee sitten yllättämään siitä boksien päältä. Tiukalle meni, mutta Bobersille tärkeä rundi. Viis 11. Ei tarvii kuin 6 enää, niin sit on tasois. Kyllä. Tehtävissä. Jos tämä rundi voitetaan, niin Higi joutuu varmaan säästämään. Että
Banaanista ei sen kummemmin tapella. Bobbers laittaa sen vaan pari naattiin. Tervetuloa Albertos myös seuraamaan Higin dominanssia. Kartassa Inferno, katsotaan jos Bobbers tästä vielä jonkunlaisen comebackin laittaa. Siellä on talous kyllä bileet. Sogiamo tutuspaikassa. Infomiehen täällä banaanin puolella. Hyvä Hofengle Tsikkanilla siellä. Tulee hyvät lamput Hyviä kans valoja kaverilta. myöskin. Joonas kaatuu, Aatsi saa vaihdettua. 25 HP:tä jää siitä matsista. 50 sekuntia nyt Sogiamo lähtee tekemään movia. Siellä kyllä naapuripoika on sen verran monta kertaa jäänyt kiinni, tai B-pelaat jäänyt kiinni, että sitä kyllä vaihdetaan. Eikä mennytkään läpi. Terssi löytää rulliksen minipitistä. No Matter taas. Sieltä Viinistä ja Terssi Oi, vielä löytää Dagdagi jää. Dagdan saitilta. Ai, naapurin poika. 1 1v4. vastaan 4, mutta pakko yrittää. Okei. Tää on itse asiassa iso. Siellä on kyllä Aats piilossa, mutta naapuripoika ottaa sen Sogiamon viimein. Menee savusta läpi, mutta toi pikkuhiakka tulee kyllä yllättää. Jos silläkään on merkitys, No Matter hoitaa. $12.5. Kysymys onkin, että onko Joonaksen ADR 150, kun tää peli loppuu, ja kartta loppuu. Siellä olisi toinen betsi kyllä. Koska tällä Se on hetkellä se on. Kovat palautukset kyllä tiedossa Higille, jos tää nyt päättyy tälleen 5-12 tilanteesta. Millaiset suhteet siellä on? Yhden suhde 6,83. Siellä on 500 kanavapistettä laitettu Noniin. panokseksi ja 2000 tulee sitten Bobersin äänistä sinne pottiin jakoon. Katsotaan, jos Bobersin vetää taisteluhenkeä löytyy. Ja nyt ihan mahdoton osto. 2 M4 saatu kuitenkin vähän naatteen. Rullis joutui tyytyy 5-7. Mutta siellä on tärkeät sakset. Mampaus. Kamera on nyt muualla, mutta talopusku ilmeisesti tuotti tulosta. Aatsia sinne. Joo. Sinne ei jääty rullikselle varmistaa sitä asetta. Ei jääty ottaa selvää, että onko Hyvät naatit vastaa Terssi sieltä etunenässä valoissa. No Matter ja Joonas taistelee kuitenkin B-pelaajat alas ja se on saitti menetetty. Rullis kävi hakea se AK ja tulee banaanista sitten. On. No Matter ja Sogiamo kyllä pitää tästä saitista kiinni. Oi, savun Rullis, käteen! mitä Ja siitä 13.5. Joonaksen ADR tippui just se maagisen 150 alle 149. Mutta muuten aikamoista showta tuolta Higin puolelta. Oli kyllä. Oli dominanssi. Onnea voittajille. Mikä se oli seuraava kartta? Seuraavana mennään junaan. Aivan! Sitä ei olekaan hirveästi nähty Ei. pappaliiga-otteluissa. Eikä. Laitetaan tuosta predictionit tulille vielä. Ja tosiaan, kuten tuosta ruudustakin näkyy, niin junaa molemmat joukkueet pelannut 2 kertaa ja voittanut niistä 1. Katsotaan, miten kohta käy. Kaupalliset tiedotteet tilasto. tähän väliin ja Juuri näin. mitäs muuta? Ei muuta. Palataan kohta lähetyksen pariin. 5 minuuttia aikaa laittaa vielä ääniä sit sinne. Yes. Hetki pieni, anteeksi. Tää tekoälymusiikki ei nyt tule oikeassa järjestyksessä. Hetki pieni.
tänään Sabaton on rikki. Ei se vaan soi. Okei, sori. Jatketaan näillä. Yksin seisoin viimeinen jäljellä. Vastustajat ympärillä pelkojäisellä. Mut rohkeus syttyi, liekki kirkas taistelu. Yksin valot pimeässä. Adrenaliini sykkii, sydän hakkaa. Voiton hetki lähellä, taistelu jatkuu. Valon heitto sokaisee, vastustajat hämmentyy. Yksi vastaan 5, tahto tiukka. CS mestaruus kohta käteen tarttuu. Ammuin ja väistin, liike sullavaa. Pääosuma osuu, vastustaja kaatuu. Selkeäni keski, yhminen kova. Voiton hetkellä ilo puhkeaa. Sydän riemusta soi. Uitan murtua, CS käynnissä. Tiimi huutaa, kauppa ois ei jäädy. Mut mä pysyn lujana, en myy tappojaa enää. Yksin selviän, vastustajat menkö tien päälle. Paine kasvaa, mutten kauppakaan tee. Kun vastassa joukko niin monta niin retee. Ei ole sanoja, ei kauppoja näe. Omilla voimin voittoon mä teen tietää. Vaikka huutaa kaverit, älä jää nyt kiinni. Mä tiedän, että voitto se on meidän tiimi. Mut omilla ehdoilla eteenpäin mä liikun, tappoja omia. Enkä niitä kauppaakaan siirrä. Kun lopulta voitto saavutetaan, en kaupalla sitä hankkinut, sen vain haastamalla saa. Kun ruudulle kirjataan voiton hetki, tiedän, että omalla pelillä voitto on ainoa retki. Yksin istun huoneessani hiljaisessa. Mietin sitä, kuinka omien tiimi hajos yllättäen. Ei yhteispeliä, vain sekasortoa näen. Jokainen yksin omiin virheisiin jääden. Kuolee pukko kädessä, valo kädessä, molli kädessä. Tiimin tuen jäädessä. Jokainen yksin omiin taisteluihinsa kaatuu. Ei tue toisiaan, vaikka voittoon ois mahkuu. Ei vaihda aseita, ei kuuntele kutsua. Tiimi hajoaa. Kuolee pukko kädessä, valo kädessä, molli kädessä. Tiimin tuen jäädessä. Ei ammu antaa viivoille ilmaisia. Jokainen virhe, tiimin unelmat murskaa. No niin, tervetuloa takaisin lähetyksen pariin. Minä olen Pekuni Kosta ja hän on Dufus Pälli. Kyllä. Täällä taas. Ja täällä on Tuossa- vastakkain
Bobbers Next Door sekä Higi. Heitä ollaan seurattu jo Infernon ajan, jonka vei siis Higi aika mojovin tuloksin. 5-13. 13, niin. 13 kiesi tarvii voittoa. Ja Reddit tulikin tässä, että voisi varmaan peliä näyttää. Joo, tämmöinen ajatus. Karttavalinnan kautta kohti junaa. Molemmilla tiimillä tosiaan hirveästi vielä junakokemusta ole alla. Jännä nähdä kans miten tää... Mä ainakin ihan niinku pihalla metasta, kun ei mekään tätä karttaa oikein pelata, että mitä täällä pitää tehdä. Mä tiedän, että pihalle mennään vaan kamoilla. Kai se A-kamat yhä tuntuu olevan se juttu. Chatti voi laittaa hyviä junastrategioita. Joo, jos kuvailette vielä kaikki linarit, että mihin pitää mennä ja vain sanallisesti. Että jos se 3. pilari, siihen kun menee vasemmalle puolelle ihan kiinni ja sitten tähtää siihen katon rajaan. Mutta älä tähtää siihen keltaiseen ikkunaan, vaan siihen siniseen ja varmistaa, että se B on niinku se vasenlaita siitä B:stä. Se on 3. ruutu oikealta. Mennään junassa B:lle, se on kyllä oikein. 4A-saitilla Bobbers aloittaa klassisen CT-väännön. Mambaus. Hyvä valo, mambaus. Sogiamo oli myöskin valoissa, mutta mambaus häviää. 20 HP:tä jää. Vihryssimulaattori, sepä. Tässä ensimmäinen osoitus siitä. Boinex Door alkaa laittaa kampoihin. Aatsi sai rullikseen ja Boinex Doria nyt yksin. Mahdottomaan paikkaan. Higi voittaa pistoolin. Tätäkö tää tulee olla seuraavat 24 kierrosta? Saadaan uusi ennuste, että monta kertaa mennään B:lle. Alle 1. Bobbers säästöön. Vai onks Rulliksella 1 valo. 2 aivilta, 3 sinne taloon. Nytkö sinne B:lle mennään? Hyvä lamppu. Sikkan, hyvä valo. Duckdalttaa vielä seuraava. Se- Säästömahdollisuudet. Mambaus kanssa ottanut tilaa mainista. Tästä pääsee ehkä yllättää. Koittaa pelaa off-angle ja no matter. Onnistuu. Ja pommi on hallussa. Nyt sieltä tullaan selkeä kovaa. Kyllä täysin Aats. Aatsi vielä möllys pommin. Aats ja Joonas Hihi oli kyllä kantavat voimat selleisessä kartassa Infernossa. Joonaksella Päästään selkään. 149 ADR, Aats saa mambauksen. 302. Naapuripoika nätti täppi. P250 tekee hommia. Ja Dr. P mentää, mutta 18 HP:tä ja rullis 33 HP:tä lähtee sitten iso flankki. maailman ympäri matka. Ja niin on sit sama suunnitelma Aatsilla, mutta Vieviäkin B:lle. kyllä, ja se on hyvä muuvi, koska nyt tää Rulliksen maailman ympäri matka menee vähän niinku hukkaan. Ja tulee just sieltä, mistä Aatsi odottaakin. Kyllä. Mut se ei vaadi kuin yhden kudin tosta mäkkäristä. Joo, hopet on vähissä. Tää voi vielä mennä mihin tahansa suuntaan. Kitte ei löydy. Ykkösellä kiinni. Ei voi toimia. Aats hoitaa. Siinä oli vielä minuutti kellossa aikaa, kun jäätiin 1 vastaan 1. Joo, mutta se oli kyllä siis... Oli niin pienestä kiinni. Jep. Naapurin pojalta 1 osuma siihen, niin se olisi ollut Bobbersin rundi, mutta... Hyvä eko silti. 4 kaveri maihin. Hyvin erinäköinen, jos rullis olisi jäänyt tappelemaan kavereiden kanssa, mutta nyt kävi näin. Kyllä. 2 kierrosta Higillä. Siellä valolla vähän peloteltiin Aivia, mutta ei jännitä. Mambaus pelaa pikselikulmaa, kattelee kujaa sieltä. Savu tulee eteen. Bobbersilla nyt 2 pelaajaa B-saitilla.
toki ollut hiljasta. Aats valmiin levittää dogista. Nomaderilta tulee se valo, millä se levitys tapahtuu. Sieltä se lähtee osuko. Ei, valo eikö nyt ihan tee tehtäviä. Dagda näkee aivan loistavasti. Kurit ei vaan osuu kuitenkin Aats alas. Ja nyt tullaan sitten mainista lisää. Ulliksella loistava paikka siinä savun vieressä. Ja vielä kässy perään. Ei ollut valmiina, että siellä dogissa on vielä Ei. Pelotti se meni niin paljon. 2 vastaan 4 naapurin pojalta tää levitys tässä. Se savutetaan nyt. Pommi saatiin takaisin haltuun, mutta nyt se terssi jäi. Toki aivan nyt Spämmi 1-4 vastaan. Yllättää Tsikka, niin ei ottanut, että se tulisi siellä sähköllä ihan tolleen noin vaan. Kun Dagda sitten poistelee. Kyllä. Hyvän näköinen puolustus Bobersilta. Ensimmäinen kiesi. Se on kyllä... Ja nyt on kyllä vähän köyhää sitten Higillä. On. Tää on varmaan säästöhommia. Eiku, onks tää jopa... Tää Joonaksella tää on 1400. mutta siellä on Yhden lossi. 5 tonnia, mutta Aatsi ottaa AK. Ei. Dessu ja liivit. Tersin 3 Dessu. tonnia jätetään pankkiin. Riittääköhän, kun kahdella on 1500. Aina sitten joku mäkkäriosto voi. Se on ihan Voi totta. laittaa. Niin halvat pyssyt. Jos vaan se pommi saadaan maihin, niin homma toimii. Pommi! Aatsi! Toi on kyllä toi Se siitä Butterfly knife nerfi. 1700. Jep. liian hyvä fidget spinner. Ja niin, sieltä sitten ruvetaan pihalle levittelemään. Tersin Dessu sitten osuu mampaukseen, mutta niinhän on yksi jäljellä 4 vastaan. Ja Rullis yllättää. Kyllä. Pitääkö ne herättää mampausta? Mikäs mampauksen tilanne on? Onhan siellä BRB. 102 ADR. Jaha, Sikkonilta erikoisase. Toi pesarit on alkanut näkyä enemmän. En tiedä hyvä mitä, pyssy. mitä tapahtuu. Varmaan taas löytynyt se. Eihän kukaan pelannut SGL silloin, kun se oli... Niin, se on kyllä meta unlocked. Hyvä valo. Ja nyt se saitti saada haltuun. Bobers aika pitkälti antoi sen 5v5 retake. Tästä tulee Dagda ottaa ensimmäisen. Aavistuksen myöhäinen molly. Mampaus herätetty onnistuneesti. Kyllä. Sogiamo. Sokiampo antoi vielä vähän latausaikaa siinä, ettei ihan liian vaikeita kutia tarvinnut mampauksia ottaa. Saa omansa. Saa myös naapurin poja. Bossi kädessä savusta läpi, ei toiminut. No matter. Se on nyt pesarin tehtävä hoitaa tää rundi. Ei, aika menee jo. Ei. Bossi tarjottu. Ja Higi vie se seuraavalle kiesille. Joo. Mampaus lasti välittömästi pesarin. En tiedä. Tuntuu, että Bobers vähän niinku antoi tossa ton A-saitin. En tiedä, oliko se joku ajatus, että... Siellä ei ollut oikein ketään vastassa. Siellä oli se, mä en muista kuka, olisiko se ollut Joonas, joka siellä juoksi mäkkärin kädessä valoissa Aivin kautta. Joo. Tuohon backsideille ihan Ja nyt ilmaisiksi. sieltä vaan sähköstä leveäksi välittömästi ja se on sitten enää hellissä Mambaus sen pesarin kanssa, mutta sekin poistetaan sieltä. Tikka saa Sikkan. Aatsin pois. 2 vastaan 4 retake. Voi olla Pahalta vaikea. näyttää. Niin näyttää rahatilannekin.
On se kyllä ihanaa, kun tää aika vuodesta on palannut. Sikkanen ei meinaa päästä tuosta setasta eteenpäin. Tai sitä Yksi sogia on pois. lohdutuspalkinto. Siihen ne jää. Kyllä se, silloin jos CT:llä ostaa pesari, niin kyllä se mun mielestä vaatii sen, että puskee. Se on kyllä totta, mennä, se on kyllä pitää totta. mennä ihan iholle, että sä et voi jäädä mihinkään backsideille venaa Niin. senkaan, että vihu tulee sinne. Se olisi vaan niinku B-rampista tai dogista vaan täysin päälle. Just näin, että se vaatii kaverikseen sen röyhkeen peluutuksen, että sä yllätät ne terot housut kintuissa. Nyt menee säästöön Tsikkon säästetyllä aseella. Mikä on ratkaisu tähän kiesiin. Alista kokoonnutaan, mutta... Ja Maini lähdetään haistelemaan Mambos etunenässä. Jokseen bossin kulmaan, mutta kudit ei osu. Ja nyt se puskee. Sogiemo levittää vielä siihen. Joonas saa vaiettua. B on auki. No Matter vie pommin sinne. Vahivuoro vältetty. Rulliksen valo jäi vähän lyhyeksi. Ikävää. Ja Tsikkan taas kerran. Eikä se muu osa kuin säästää se M4. Joo, ei siellä liikaa rahaa oo. On se kitit ja liivit ja kypärä ja naatti kanssa. Jep. Meidän se Pahalta tiimikaverilla, näyttää. kun on 1400 ja 1600, 2 lossi vaan. Yksi lohdutuspalkinto. 300. Toivottavasti ei enää nyt kiinni. Hyvä naatti. Onko valmiit selkään tulla? On! Nice! Nice! 2 lohdutuspalkintoa lisää. Rahaa printattu. Tokmanista saa kuulemma hyvät säästöt, pidetään mielessä. Onko se siellä spaarin puolella vai? Mammuttipäivät. Siellä Sikkanilla. Mammuttipäivät. Mammuttipäivät Sikkanilla. Moro Mursu. Tervetuloa striimiin. Oliks Mursu aiemmin kattomassa? No, tervetuloa nyt uusiksi kuitenkin. Kiva olla täällä. Oho, ikävää. Joo. Lampuissa savun läpi. Oli hyvä valo, mutta Mambos pikkasen lähti ennakoimaan sitä. Joo, ja se oli kans hyvä spämmi. Ei oli. Jo savua siinä oli muutenkin eessä, että toimitteli. Tuli vasta, noniin, ei mennyt tervehdykset hukkaan. Ensimmäinen kartta tosiaan 13.5. Päättyi Inferno Higin hyväksi. Se oli Bobersin valinta. Nyt hakataan täällä Nukea. Junaa, herra jumala. Ekalla Aatsi otti rulliksen. Sikka saa tersiä, nyt se Aatsi vielä sieltä. Kyllä! Sikkan. Kanto jatkoa. Sikkan on lukottanut Inee tähän karttaan 9 tagiin. Daxlalle tarjolla Linari. Sava yhden. 202, mutta Sikkan pelaa aivan loistavasti. Ottaako vielä no materi? Ei, saada vaihdettua. Mut 1v1 siitä jää vaan. Taas peittyy tohon kässyn ääneen toi pläntti. Ei lähtenyt Boy Next Door samaan hetkeen puskeen. Ja naapuripoika kävelee suoraan kutiin ja no matter. Vai no matter voittaa rundin. Sikkan kyllä parhaansa yrittää, mutta 3 ei riittänyt tällä kertaa. Tää on kyllä varmaan ikävää. Tietää kuitenkin, Ikävä tunnelma. kyllä. Juna kuitenkin. En tiedä, miten nämä tilastot menee nykyään, mutta klassisesti pidetty CT-karttana.
ottaa sitten turpasaunalla se oma puolisko. Aha, Sogiamo, mitä helvettiä? Tosta jos olisi joku klipi. Taas chatti. No siinkin sitten treidaa. Boy next doorin. Toi oli kyllä. Helle piti clearaa. Ja sehän sitten clearataan. Ai mä tajunnut, että täällä oli joku rullissa ottaa omansa. Rupes kiinnostaa se ase siinä liikaa, niin Aatsi sai sitten rulliksen pois. Samaan aikaan meinistä levittää Terssä saat sikkanin. Ja sinne jää sitten Dagda Ivy. Antieko voitettu onnistuneesti. Chad. Hullu. Moro muge. Siinä oli kyllä omistautumista. Pakko arvostaa. Bobbersilla vähän eri kuviota. Mamba tällä kertaa kiikarikivarin kanssa. Sieltä kun se GG Pesari tuli. ei oo toimitellut. Siinä maini piikillä, mutta Higin suunnitelma on tällä kertaa muualla. Boy next door on siellä nallina kalliolla B:llä. Näkiköhän Joonas sitten tuosta millikulmasta se, että mistä tuo savu lähti? Jos näin, niin tää tietää naapurin pojalle vähän ikävyyksiä. Joo, minuutti jäljellä. Bobbers vieläkin pelaa B:tä vaan yhdellä. Nyt Dagda tulee kääntää sinne, mutta vähän myöhässä. Naapuripoika saa yhden ennen kuin poistetaan sieltä. Retakekin menee. 4-4 vielä on mahdollista Bobbersille. Mamba saa Aatsin. Tikkani Sogiamon. Helpolta Dagda näyttää Joonas nyt. hihin ja siellä on No Matter enää yksin öljyllä. Ja hän jää. Noniin, Bobbers heräs. Hyvän näköinen rauhallinen retake. Mentiin yhdessä ja rauhallisesti. Jep. Hyvä meno. Ja tärkeää motivaatiota myöskin sitten tolle kiesillä Bobbersille. Ja Sitten ainakin 4 voisi ottaa. Ehkä se 5. vielä. 2 rundia jäljellä. Tällä puolta. Sairastaa, että melkein se 2900 tonni 700 pankissa eikä osta kitteä. Mikä kässy. naatti. Tämmöset Kamat tekee trigonometriat siitä, toimia. mutta sikkani yllätetään sitten, kun Direktori, emme nyt katsota tätä B-saittia. Itse, okei, naapuripoika löytää sieltä sen. Mamboukselta menee ohi. Kato, Terssi menee däbäteen siellä punaisen taakkeen. Niin. Mellu. Siinä näytetään vähän piipun suuta. Aatsi tietää, missä homma on, ja naapuripoika ottaa kässin käteen vielä. Dagda pääsee yllättää. Kujan puolet rullis. 1v1. Rulliksella 14 HP:ta. Aatsilla 50. Lanttu ei oo maassa. Ja siitä. aikaa. Ei edes pelottanut. Se bossi talteen sieltä vielä. Tällä tavalla niinku vielä on mahdollisuuksia. Kyllä. Ja 40 voi riittää, jos pääsee yllättämään. Tiedä sitten, kun tää on Higin pikki, että kuinka paljon siellä on treeniä sitten hinkattu. Joo, ainakin tilastojen mukaan Pappaliikan puolella ei ole hirveästi pelattu toki. Niin, se oli molemmilla 2, mutta se on uskaltaa tietenkin kuitenkin pikkaa. Niin, että kyllä se varmaan jossain bugeissa on hakattu. Mutta riittääkö se pappikseen sitten, niin tiedä häntä, se nähdään kohta. Ja B-rykä. meille täysiä.
Joo. Vai vaihdet... Joo, B. Meinasin, vaihdetaanko tästä long dogiin, mutta... Naapurin poika. Murkulla vähän myöhässä, mutta tekee kuitenkin hyvät damaget siinä. Ottaa vastaan, Terssi saa. Niin, siellä on enää Tärkeä 2 jäljellä. 1 jäljellä, Joonas. Saa Galilin pommi vielä selässä. Ja sinne saitille sitten mennään, vaikka väkisi. Hyvä mölly. Mutta... Sikkan on aivan liian kaukana. Mambos. Ei aavista. Näki! Voittaa siitä vielä. 5. kiesi. 5-7. Ei tää niin katastrofaalisesti sitten päättynytkään. Tää Bobersin CT-puoli. Hyvä kääntöä loppuu kohden. Arts. Tällä kertaa Servo 1, 17 fraggame. Puoli vaihtuu. Joonas, joka Oli oli niin menossa. viime kartassa 150 ADR:n mies, on nyt vähän hyytynyt tässä junassa. Eikö se Joonaksellakin ollut se CT-puoli enemmän se, missä sitä damaa tuli? Toki Tero puolikin Nothing to Scoff at. En mä niin pitkälle muista. Siitä on vuosi aikaa. Siitä kuitenkin. vuosi aikaa, niin ei voi. Pisla alkaa. 2 möllyä, pari kässyä. Ja tärkeät 4 dekoit myös. A-saitilla. Higillä. Nopea kääntö Tersiltä B:n puolella. Katsoo sitä ylälippaa. Nomater ottaa duelisen naapurin pojan kanssa heavy omansa. Aatsi saa kuitenkin vaihtua mampauksen sillä aikaa. Lähdetään nyt valojen kaarullis etunenässä. Joonas saitin takaa. Ja Terssi sitten Zetasta ottaa Boy Next Door. Aatsi mellussa. Joo, Sikkan datat on 16 molemmista. ja siihen jää. Pään ampui Pommimaassa. vielä ihan vaan. Ja Dagda hyytyi siihen. Terssin levitykseen. Kyllä mä kyytiin pislalla, mutta Lanttu ei kans mennyt maahan. Se tarkoittaa sitä, että säästöä varmaan menee. Minne säästö vie? Meinistä pihalle ja iso kasa kamaa. Iso kasa Mutta kamaa päin. pääsee Aats. yllättää Aatsin. MP9 toimittelee sieltä. 2 fragia löytyy. Nopea ja tehokas säästö. 2 CT sinne kuitenkin kaatuu, että pelkillä kelloilla ihan varmaan ok saavutus. Toki Lanttu olisi ollut varmaan kiva. Hyvä meno. Joo, olisi ollut kiva, mutta vähän vaikea paikka. Noiden kameen jälkeen tulla sieltä meinistä. Kato, että tuo Savo olisi tippunut tuonne raiteiden väliin, mutta... Voisi olla vähän ikävä ominaisuus mapissa. Ja ne samat kamat. Mutta ei mitään. Aatsi treidataan. Boy Next Door sitten vuorostaan lähtee pois ja niin lähtee myöskin Dagda, no matter siellä pistla kädessä enää. Joonas Hihi saa mampauksen sieltä punaiselta mellusta kurkata ja rullis jää sitten tähän. 10-5. Tää CT on aika hyvin hallussa Higillä. Olisi nyt joku vastus ollut ees. Damn. Hitto. Sarjataulukoissa tosiaan joukkueet 1 pisteen päästä toisistaan. Bobers tällä hetkellä isommalla pistesaldolla, mutta katsotaan miten tämän pelin jälkeen. 10-5. Nyt pitäisi sen käännön taas alkaa. Jaha, Mambas syttää servua chatissa. Kudit hävis bittiavaruuteen. Voi olla. Voi olla. Aatsi kuitenkin osuu. Joo, Sikka osuu jää. oikein. Täällä ollaan Aivista nyt tulossa savusta läpi, mutta Joonas Hihi tuijottaa sitä. Mutta se treidataan. Rullis jää. Dagda voittaa sitten omalla vuorollaan.
Mambos ei ollut ihan megessä tohon Dagdan piikkiin. Lähti melluun kikkailee. Terssillä mahapöydällä, Bani hoppailee vaan murakädessä siellä konnussa. Ja sinne jää Siitä- 11-5. Joo, se oli säästörundi kuitenkin, että odotettu lopputulos, mutta hirveästi varaa ei enää oo. Kies ei hävitä Bobersilla. Mambos sai toi bossin. Ui vitsi. Kellä on voiveitsi puukko? Tuo on kyllä loistava. Mielestäni mä oon nähnyt se jollain Bobersilla, mutta katsotaan. Joku Bobers se oli, joo. Kohta Bobers tulee servulle. Minä hetkenä hyvänsä Mambaus kuti ohi. 304. Ikävä myöskin se kypärän kolautus ja hidastui sitten. Joo, Niin se helkkaristi. Naatti kanssa taisi tulla siinä samaan aikaan. taisi osua myöskin, juu. Otti kyllä rehtiin rullisia aatsi tossa, mutta aatsi Kyllä. hävisi. Ihan se paikallaan seisoo vaan molemmat ja ampuu menee. Katsotaan kumpi klikkaa paremmin. Kai se Bobers kohta tulee servulle. Sieltä se tulee. Rullis ottaa ekan ja Joonas Joonaskin hiipii jää. siihen. No matter. 1v3. Täällä on rulliksella S nyt tekeillä. Ja sinne rulliksen luo se olisi tulossa, jos rullis vaan jäisi sinne aiville, mutta lähtee clearaa saittiin niin kuin kunnon tiimiläinen tekee. Aika saivi, Ja sit- siihen jää. S-haaveet. Datat annettu no matterista. Ja hyvä, sieltä tuli se levitys. Ei annettu kaveri pääs kuolla mukaan. yksin. Tärkeä rundi Bobersille. Siitä se lähtee Joo, hyvin Bobers pelattu virallisesti rullis. servulla. Yksitoista 6. 5 rundia enää, niin on tasois. Tehtävissä. Jep. Se on pieni luku se. Kellatko, että pari vuotta sitten pelattiin niinku 15. Silloin piti tehdä jotain 10 rundin comebackia. Huhhuh. Mä en oo muuten miettinyt sitä tuolta kantilta. Toi on tosi hyvä pointti. Joku 15-3 niinku score ja sit sille, no se on kai pakko tästäkin vaan voi kairaa. kääntää. Niin. We fell off. Et oo kyllä väärässä. Tervetuloa vaan Pappa-liigaan ensi kaudella. Terssi. Hännetään pois Ja sieltä Modern. B:ltä. Mut pommi on Aina kyllä nyt puhuu, ihan... kuinka se rakastaa tätä peliä. Tsikkani, 9 HP:tä jää siihen. Meillä on Bobersilla aika heikko-olosta väkeä. Joo. Naapuripoika on nyt ollut täällä B-siteilla yksin kohta puolisen minuuttia. Miettii, missä ne joukkuekaverit viipyy. Ka Terssi päässyt Tottelemassa hiilistelemään meinis sinne. totta kai. Savu kuitenkin turvaa bländiä ja sieltä ei Terssikään lähde sitä suoraan haastaa. Tsikkonen yrittää savusta läpi A-mainissa ja siitä sitten rankastaa. Ja se on sitten 1v4. Naapuripoika ottaa ekan. Melkein Joonas toimi se hihkuisi ihan levitys. mossilla sieltä ylhäältä, että kumpikaan niistä ramppipelaajista ei saanut. 12-6. Ottelu erä pallo. 1 rundin päästä enää. En kyllä tiedä, oliko Pelin tuossa joku kommunikaatiovirhe, kun tuntuu, että naapuripoika vaan hengasi siellä B:llä yksin ja sitten muu joukkue vaan hengasi jossain just tuolla mainin luona. Saattoi olla. Oliko Ettei vaan tarkoitus myydä Bobersilla se nyt- B, mutta kukaan ei mennytkään lankaa. Niin, se voi olla kanssa. Olispa komsit. Olispa komsit. Se olisi kyllä kova, Siis jos me niin. saatais vaan niinku Niin voidaan saada nopea vippaa replay tästä. Mitä vittuus teet? Se, että jaha, ei tänne. Se.
Bobersille ihan kohtuullinen osto vielä. 3 AK:ta. Kamoista oli vähän tinkiä ja 1 mäkkäri, 1 Galil. Meille lähdetään. Kamat lentää sieltä. Miten kamat pelaa Dagda ekana sieltä. Sogiomo sai väistettyä kamat ja ottaa sieltä useamman kaverin ennen kuin kaatuu. Sillä 8 HP:ta. Sikkon jää sinne ja se on siinä. 13-6. Higiltä aikamoista dominanssia, kuten chatissa sanottiin. Tällaiset pelit tänään. GGs. Musta tuntuu, että mun juontajapari sai juuri jonkunlaisen puhelun. Ei täsmää. Se oli viesti. Noniin, ei sitten mitään. GGs. Oli ilo kästäillä. Kiitos paljon myöskin Higin kannattajat, jotka tuli servulle. Kannatti tulla. Kyllä. Se Twitchin servuille katselemaan tätä striimiä. Varmaan sitten välierissä nähdään Higin kanssa, jos sinne molemmat joukkueet vielä selviytyy. Vielä kausi on käynnissä. Kyllä, ja aika alkutekijöissä vielä, kun 7-divarista puhutaan. Onkohan jo yli puolen väli, tai puolessa välissä? Kyllä, taitaa puolen väli yli olla, mutta... 5-13 ja 6-13. Higin eduksi siis molemmat. Kyllä, päivän tilastot. Olisiko tulla muita Pappaliiga-lähetyksiä, mihin lähettää ihmisiä? Katsotaan. Ei siltä näytä. Haukipuhallus 10 katsojalla. 3-4, Team Hermannit ja SOS. Tiedä mikä. Divari 7 sekin. Noniin, no laitetaan sinne sitten. Jos se on vielä käynnissä. On se ihan käynnissä. Laitetaan Pappaliiga yleisö seuraavaan peliin, joka on tosiaan samaa divaria vielä. Me nähdään ensi kerralla. Hei hei! Pahin asia, mitä on tehnyt elämässäni. Niin mikä en oo kertonut vanhemmilleni, se ois varmaan tota niin.